podausvideo! Käsien pesu, se on tärkeä juttu. Oli käsissä iso tai pienikin suttu. Kato käsissä hengää ne bakteeriörkit. Ja käsillä sä kuitenkin kaikkea törkit. Kato nyt mitä se törkkii tossa. Sormilla joskus sä nenäskin kaivat. Ja siitä ne tulee ne flunssavaivat. Anna yrkeelle pataassa kunnolla. Siis pese. Siis pese. Avalon lasten saippualla. Avalon. Hei, Avalon. Terve, se on Santtu täällä taas ja meillä on nyt tää kysymysvastaus. Tätä on ooteltu. Meillä on paljon kysymyksiä. 491 kysymystä. Voitko tehdä Jennankaa video? Meidän koulun oppilaista on kielletty kuvaaminen, mutta kai mä voisin joskus. Jos kysyt siltä luvan. Ootko panokone? En. Miten näkövammaisuus on vaikuttanut elämääsi? No, se on vaikuttanut niin, että mä en pysty tekemään kaikkea mitä näkevät. Mulla on tosiaan puhelimessa sellainen puheohjelma, joka lukee ton ruudun. Oletko isä? On mulla isä, mutta mä en oo isä. Kenellä sun luokalla on paras perse? Meillä on kyllä mulkkoja meidän luokalla, et mä en osaa kyllä sanoa ihan, että kellä olisi. Teetkö tälle kanavalle Angry Birds-videon? Varmaan, täytyy katsoa. Kiusaako Jussi sinua ja tekisikö mieli lyödä sitä turpaan välillä? No kyllä joskus tekisi mieli kyllä vähän kinastella ja vetää turpaan, mutta ei olla enää. Oletko mennyt Jusun huoneeseen silloin kun se runkkaa? Jusu ei runkannut, mutta mä oon käynyt Jusun huoneessa. Onks Jusu homo? Ei. Onko sulla iso meisseli? Mulla ei oo kyllä meisseliä mun huoneessa. Minkä pituinen muna sulla on? En minä tiedä, mä en oo kattonut pitkään aikaa. Mitä mieltä oot juutalaisista? Juutalaisista on kyllä mulkkuja. Pitäis tehdä Hitler 2. Voitko tehdä joskus pelivideoita? Voin. Autatteko Jusunkaan paljon äitiä? Mitäköhän ton nyt ottais? Ei ja kyllä. Missä isänne on? Sassin tiellä asuu. Puoli kilsaa täältä näin. Niin just. Missä kaupungissa asutte? Valkeakoski. Mikä on sinun lempivuoden aika? Ehkä kesä. Mä veikkasin syksy, kun sulla on silloin synttäri. Mikä on sinun lempiväri? Vihreä. Lempiruoka? Nakki, kastike ja perunat ja spagetti. Ihan sama kumpi. Tissit vai pimppi? Mä en osaa kyllä ihan oikein sanoa tohon noin, että... Onko sinua kiusattu ikinä? On mua kiusattu vanhassa koulussa. Niin kuin siellä oli myös normaaleja oppilaita oikeastaan. Oletko miettinyt, että tulisit sepoksi isona, koska se on hyvin yleistä? En tiedä. Lempipiirroshahmo. Se kirjoitti lempipiroshahmo. Lempipiroshahmo. Okei, eli piirros. Eli en mä oikein osaa sanoa. Santtu, toi kuulostaa ärsyttävälle varmaan mikiltä. Onko Jusu kaapissasi? Jusu ei oo kaapissa, se on koneella yleisesti. Joku vaan kysyy minkä ikäinen. Mä oletan, että se tarkoittaa, että minkä ikäinen sä oot. Mä oon 12. Kuka on sun paras kaveri? Roni. Lempilimsa? Ehkä kokis. Milloin tulee podausvideo? Mä en koskaan podata tai en tiedä. Paljon karkkiin tulee ostettua kaupasta? Ei paljon. Onko sua kiusattu näkövammasta? Tykkääkö suklaasta? Onko sulla jano tällä hetkellä? Ei oo. Näetkö täysin normaalisti? En ihan täysin normaalisti. Kuinka pitkä oot? Mikä? Se ei osannut kirjoittaa kuinka. Siinä on 2 koota. Kuinka pitkä oot? Ettekö oo kattonut mun videoita viimeisimpiä? Siinä yhdessä videossa näkyy se mun pituuslappu ja sit siinä oli paino. Niin. En mä muista sitä, mutta... Valita... Miten sen saa hiljennettyä? Painasta napistuvasta. Mikä on sun inhokkiruoka? Vähän vaikea kysymys. Lempieläin? Tappavista vai ihan tavallisista? Tavallisista eläimistä. Koira. Häiritseekö sua näkövamma? Ei se paljon. Lempit YouTubettajat, joita katsot? Vauhtimursu. Jusu Joni. Oletko ylpeä Jususta? Olen. Santtu, jos sun pitäisi valita, niin kumman ottaisit? Pallit irti vai tavallinen näkö? Mä en osaa oikein Varmaan tavallinen näkö, koska sä et menetä mitään. Niin. Onko Jusu kiltti ja auttaako Jusu sua esim. Kotitöissä tai näissä? No,
Ei meillä oikein mitään kotitöitä oo. MP Overwatch. Se ei osannut kirjoittaa Overwatch. Siinä on T. Siinä on T! Jumaliste, siinä on T! No se on ihan hyvä peli. Me varmaan mennään pelaamaan tuota GTA:ta. Kumman ottaisit sun lemmikiksesi, Pepe vai Jusu? Ehkä Pepe. Oletko koskaan saanut maistaa mustaa makkaraa? Olen. Aika montakin kertaa. Mielipide Angry Birds. Angry Birds on kyllä hieno ja hyvä grafiikallinen, vaikka joskus siinä on paskoinen grafiikat kyllä tasois. Mikä on sun lempipeli? Pippeli. Seisooks sulla? En tiedä. Niin kuin sä et ole nähnyt Pippeliä niin pitkä aika. Ootko koskaan kysynyt Jennalta, miksi se alkoi sunkaan? En oo. Vaikuttaako pieni muna elämiseen? Ei. Miksi sun silmät menee vinoon? Mulla on näkövamma. Ja sit se sama äijä kysyy, onko sulla näössä vikaa? No jos on näkövamma, niin kyllä varmaan on kyllä näissä vikaa, ettei. Onko Jusu äijä? Oo. Aiotko hankkia mopon kun oot 15? Mä en näe ajaa. Niin se on vähän vaikea hankkia kortteja, jos ei enää tietä. Montako tilaajaa haavelisit saavasi jonain päivänä? En mä tiedä, varmaan 200. Santtu, sulla on jo 2000, se on reilusti yli sen 200. Siis 2000. 2000. Se on enemmän ihmisiä kuin on tyyli sun koulussa. Onko sulla lemmikki? Jos on, niin mikä? Meillä on Marsu ja 2 ja koira. Onko sulla ase? Ei. Jos ei Santtu, ottakaa CS:GO-matsi. Mä en osaa pelata, mä en osaa koskaan pelata, mutta minne me voitais Jusunkaan pelata yhdessä? Jossain vaiheessa voitais tehdä mine-video. Miksi ei tehdä sitten tämän jälkeen? Näytätkö pallivahaa? En. Ootko Santtu kattanut liikaa Pikkukakkosta, että on mennyt näkö? En. Aiotko tehdä joskus pelivideoita? Aion. Ehkä Onko tänään. muumilimu hyvä? Joo, on se ihan jees. Maistuuko makkara perunan kanssa? Maistuu. Ootko ikinä ajanut mopolla tai mönkillä? Vieläkään Santtu ei näe. Ootko Mikä hemmetti? venäläinen? En, mä oon kyllä ihan suomalainen. Missä koulussa olet ja millä luokalla? Jyväskylän näkövammaisen koulu Valteri Onerva ja Kutonen. Kiitos ja moi.